Aineettomista oikeuksista puhuttaessa monesti yrityksissä se katse on aika kapeakatseisesti jossain vaan esimerkiksi keksinnöissä ja niiden patentoinnissa tai jonkun tärkeimmän bränditunnuksen tavaramerkkisuojauksessa. Mutta kokonaiskuva on tarkemmin katsoen laajempi, eli mitä on suojattavissa ja mitä kannattaa suojata. Ja tässä kannattaa ottaa asiantuntija herkästi avuksi. Varsinkin IPR-strategia on sellainen tuote, eli analyysipohjainen kokonaisuus, joka tuottaa sitten arvokasta tietoa ja ohjeistuksia yritykselle ja yrityksen johdolle erityisesti liittyen siihen, että mitä tarvitsee suojata, miksi tarvitsee suojata, milloin suojataan ja niin poispäin. Tämä tilanne kannattaa miettiä pienessäkin yrityksessä suhteellisen varhaisvaiheessa aina kuntoon, että onko meillä hyvä käsitys siitä, että mikä meidän suojatilanne tämän aineettoman omaisuuden ja oikeuksien saralla on.